Aikainen aamu on sorastamassa leirikämpässä. Mut tää ei ole ihan mikään tavallinen leiri, koska ainahan leireissä tapahtuu jotain. Mutta antakaa kun saatte nähdä. Taas pitää mennä herättää näitä leiriläisiä. Herätys! Herätys! Tyhmää. Miksi aina näin aikaisin? Eli me alakertaan. Joo. Onneksi mä ja Eerika päästään ekaksi yksin syömään, koska no täällä ei ole nyt hirveästi vaan penkkejä. Herättyvyys. Joo, hereillään. Oho, no ehkä Elleä nyt ihan haittaa. Mitä sä aiot Elli tänä aamuna syödä? No, arvaa. Leipää. Niin ja mitä muuta? Kaakaota? No en, kun itsellä saa kaakaota. No, no leivän ja maitoa. No, okei, oikein. Jes, mä tiesin. Pitääkö meidän itse tehdä meidän ruuat? Anni! No, pitääkö meidän itse tehdä meidän ruuat? Joo. Kaikkihan tekee aina itse ruuat. No noin. Mitä sä syöt? Mä teen syödä mun vesimelonia ja noita pähkinöitä. No yäk. Eikö sä tykkää? Oho. Mun vesimeloni vähän lensi. Eli millä sä veikkaat, että sä tänään ratsastat? Musta tuntuu, että mä menen jollakin tyyliin Tivalla tai Rambolla. Ja musta tuntuu, että Rambo ei oo kellään. No, sä saat sitten Rambo-papan. Eli. Mä syön muuten eka. No, mä syön samaan aikaan kuitenkin. Njam. Se vesimeloni on parempaa mitä leipää. Mun kuumaa leipää et muuten dissaa. Tää oli hyvää. Vähän maitoa. Mä otin aamumehua.